No niin, terve tänään Kikko Friend 2, osa 1, Televa ja kommentaattorina SRAR. Tuossa vieressä fail. Sieltä tuli enkat. B-tulokset. Kiivi. Mahtavaa, me päästiin 12/15. Kerrassa on mahtavaa. Voitaisiin ottaa football-kenkä. Siellä. Oh fuck! Meillä jalka meni, ei. Oh! Nyt lähti vartalo irti. Polven. Nyt jos tätä peliä pitäisi jotenkin arvostella. Katsotaan milloin pisteet tulee. No, jos tätä peliä pitäisi arvostella. Mä laittaisin arvosanaksi 2/5. Ja mä laitettiin arvosanaksi 3/5. Koska tää ei oo mikään mun lempipeleistä. No, tuli vaan testattua, kun pleikkari on toi rikki, niin pelataan sitten koneella. Jotain huonoa peliä. Ja tuskin tästä tulee edes, tästä tulee varmaan toinen osa vaan tämän jälkeen. Taas, siis voisiko pienentää arvosanaa 1/5? Nyt näyttää olevan aika hyvä. Tämä siis löytyy nettipeleistä. Kirjoittakaa Kick a Friend 2. Ja tuhmista peleistä tarkemmin löytyy. Mutta jos joku ei saa pelata tuhmia pelejä, joku 2-vuotias kakara, niin painukuu mäkeen. No niin, siitäkin tuli huono. Se oli parempi kuin se äsken. No aivan sama. Paras mikä tuli. Ja siis tyyppi lentää aina avaruudessa. Pistetään paussille. No ei mitään. No niin, eli tää oli varmaan viimeinen hyppy, mitä tässä ekassa osassa tapahtuu. Katsotaan, kuinka menneeksi päästään. Kaappimorso. Katsotaan. Ansaittiin kultaa. No ei tollasella. Toi Jared ja Buddy. Jee, me ollaan 10 siitä. Tähän lopetellaan tänään. Moro.